Okei, mitä sitä svattia avattiin avannut hetkeen tätä niin. Hetkinen, mulla jotenkin jumittu tää. Mä en pysty liikkua. Fuck. Eiku niin tää on käynyt ennenkin, niin joo. Ootas joo, mä sanon tän. No missä se on? Mikä oli se lyöntinappula edes? Banaanista pamppua. Sinä, sen mä ken teen, lyöks mä sitä vai ei? Saattoi jopa olla niin. Sä voi tulla varmistaa, jos ei... Noni. Tilanne ratkaistu. Okei. Okay. Rami kato optivankilla se. Tai itseasiassa joo. Hajannutaan kahtia. Antsu seuraa mua tänne oikealle. Rami nyt tulee ja Sini ottikaa vaan sen. Joo! Oi oi oi. Siellä oli varmaan kuus. Hetkinen, onks täällä? Ja kaikki samassa pinossa. Menkää vaan, mä saan tän kiinni. Täällä on paljon kiinni. Ai että, tää on loistavaa. Tomi vaan veistää täällä kaikki. Siinä on yksi pommi, kaksi pommia tarvitsi. Siinä on pöydällä yksi. Löyty! Joo, mä puran se. Bomb defused. Mä sain sen. Bomb defused. Oi vittu! Tuolla huoneessa on pommi. CS-meininki. Jep. Hetkonen. Mä en pysty liikkuu! Mä en voi liikkua! Joo, on se. No niin. Hei, meillä on sniperi näkymä. Tuossa oikealla mä en kyllä tiedä missä päin taloa toi sniperi on, mutta... Aa niin joo, katoppas. Tarkkaampuja on kaksi kappaletta, yksi tai kaksi kappaletta, ja ne siis tarkkailee tota taloa ulkopuolelta, ikkunoita lähinnä. Niitä voi singleplayerissä kontrolloida, mutta tässä multiplayerissa ei jostain syystä niitä ei pysty käyttämään, mutta antaa näkymää niin kuin sisätiloihin. Okei. Mä lähden kattokaa open alle, jos pystyy. Tää sniperin näkymä näyttää tommoseen isoon olohuoneeseen, jossa on tupla ovet. Okei. Se voi olla vähän haasteellinen tosta, mutta... Tää on vähän tämmönen. Mä mietin, että pitäisikö mun ampuu... Ei. Sinne. Niin, semmonen... Turvakaasukranaatti sinne. Itse asiassa älkää vielä. Mä itse asiassa haluaisin mennä vielä katsomaan tuota talon seinustaa. Ootas, kun mä eten katsoa kukakin missäkin. Rami, pidä sä silmällä sitä samoin Sidi. Sidi itse asiassa tuu vähän tähän puskan kohdalle, että sä näet tonne sisälle. Joo, sitten onko se... Joo. Flyppi kattoo siellä kulmalla. Joo, pysy sä siellä vahdissa. Henk, sä tuut mun kanssa, me käydään vähän kattoon tuolta pitemmällä. Okay. Joo. Oh shit, ei, peruta. Tossa on heti tyyppi. Tuon niinku, kun tässä on tää lauta.
Mä heitän tonne ton savun. Rami, sä menet sisään. Se on heti tossa... Ootas, mä vien sen. Tässä on Rami toi lauta sun vieressä. Se on heti sen takana. Mä näen sen käden tästä. Joten mä heitän ton... Joo. Mä lasken kolmeen, heitän tonne. Sä menet Rami saman tien sisään. Ja... Henks pitää siellä vahtia. Missä Sini oli? Joo, Sini, sä katot tosta kanssa Ramin selustaa. Valmiina? Joo. Joo. Kolmana, yksi, kaksi, kolme! Isossa olohuoneessa antautui joku. Sniperi tuplaavista tuli epäilty. Kaadun naamari. Antautu. Antautu, me ei ottaa sekin, me ei ottaa kiinni, menee... Otti aseen. Siellä on aseita. Varo, siinä on heti nurkan takana joku aseen kanssa. Okei, hyvä. Hyppän tulla. Henks, tuu sisälle kans. Joo. Viimeisenä. Nice, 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 nice. Älkää meikö kauheen pitkälle yksi. Tai kaksi edes. Joo, joo. Tehdään niin. Okei, kolmannella. Mä lasken kolmeen, sä heität. Odotetaan, että valopommi menee sitten Sini ja Henk sisään. Okei? Joo. Yks, kaks, kolme! Mene, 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 Me tullaan Pyppelin kanssa täältä ovesta. Täyden. Mitä? Propaanitankkira ja pahoittelut. Mä menen alas katsomaan. Okei. Sini, tuu pari porrasta tässä alaspäin. Teillä on nyt kaikilla näkymä tänne. Mä menen. Jatka te jäätte ylöpäin. Sini, sä tuut hitaasti mun perässä. Ei, portaiden alkaa ketään. Katsotaan vasen puoli. Mä katson vasen puoli. Katso se on. Okei, pidä sä sit... Okei, tässä kulman takana ovea, pitäkä... joku sitä ovea silmää, pitäkää joku mun selustaa. Okei. Täällä on ainakin yksi huone. Ja täällä on... Oi... Paskaa marja tää. Tota, sun pitää mennä sillä lailla, että siinä näkyy se... Vähän niinku sulla on vetken se kuva. Joo, on. Sinne alas. Sun pitää katsoa tiettyyn kohtaan sitä, että se niinku näkyy se haulikon kuva siinä. Okei. Mä vaan opin Ravi heittää yhden sisään, sen jälkeen te kaks mette sisään. Kats blazing. Selvä. Okei. Okei, mä menen teisenä, mä tasoin jonkun etäpänä kiinni. Aha. Ei niin sanoo sitten, että asepa. Okei. Joo, kolmannella. Yks, kaks, kolme. Eiku heppu, miksei saa vannu sitä ovea? Nyt. Maasokastu. Mä moin. Objective complete! Se olis voinut mennä parempi, mut hei, me tehtiin se. Ei mitään. Ei mulla muuta kuin oh yeah ja hyvä, että ammuin tietääkseni Ramista ohi. Ja okei. No, good shit. Tosiaan mulle ei sitten oo tuota kaasunaamaria, koska mä roolipelaan nyt mun roolihahmollani. Katos, sulla on tommonen... Nice, sulla on tommonen hattu. Nice. Aika nice. Kyllä, nice. Oi. Täällä on vaan toi yksi. Haluatko nyt jäädä niihin saatanan rautoihin? Au, sillä on vähän. Yksi saatanan pappa. Miten se on eri kuullut noin jäykkää asentoa? Niin. Se roikkuu tollaan niinku jäykässä asennossa. Hetki. Yksi, kaksi, kolme. Kato, on se. Tää, joo. On se lesken liittely. Noniin. Kaks, kolme. Oh,
Mä ammuin sitä päähän vahingossa. Sori. Juu. Oh shit, täällä on muuten semmonen... mä tarvitsen joku kattoo mun perse, että koska tässä on tommonen... Niin siinä oikealla toi on. Se voi optimalilla kyllä kattoo myös noin kulmat. Okei, täällä ei oo ketään, ei hätää. Joo. Katon oven. Siellä on muuten tossa alakerta. Tässä on heti suoraan tyyppi, by the way. Tai no ei... Vähän pienen patkan päässä ovesta. Kyykyssä. Police! Okei, tää on tyhjä. Hip vitu jee! Täällä on vähän kaiken näköistä. Tonityö lähtee varmaan nyt. Se, joo, itse asiassa toi edellinen huone, niin siellä on kiva yllätys. Täällä on nimittäin siis kaikille pyykinpesukoneita. Niin, tää on pelkkä pyykinpesukoneita. Täällä ei mitään ihmeellistä. Siinä on se edellinen. Sitten noina. Ottakaa aseet myös. Roger that. Standing by for further reports. Täällä on muuten uuni myös. Tätä mä en aikaisemmin huomannut. Tää uuni, joka on hyvin kuuma. Okei, okay, what the fuck. Hyi, saatana, kiitos. Semmonen. Tule! Okei, mä en ehtinyt tekee mitään. No mitä tää... Siellä on kolme! Täällä toisen. Okei, yläkerran epäily. Mä tiedän piikille. Joo. Kerään aseet. Kerään vaan aseet, joo. Tiputin yhden epäilyn tuolta aalla hautaa. Jep. Olemme monesti varmaan tossa kuoltu. Muistaakseni ollaan tässä aika monta kertaa strugglettu. Rescue all of the civilians failed. Joo. En tiedä sitten.